Ja näin ensimmäinen startti tapahtui. Ja tämä tauko, joka on tässä vasemmalla puolella teistä katsoen, näyttää 100 metrin väliajan. Seuraava on tuo oikean puolen tauko, näyttää 200 metrin väliajan. Nyt sitten nämä nollaantuvat. Ja tähän vasemman puoleiseen tauluun tulee loppuaikaa. Kysyttävä. Ja Pampi on tuolla mustalla viivalla pohjoiskaarteessa. Ja Helmiina Suvisaari on tässä ensimmäinen ajaja. Ja näin on viimeksen värit ovat maalissa ja loppuaika 40.84. Ja näin Viivi Puskala starttasi. Ja kello käy ja tämä vasen näyttää nyt sitten ensimmäisen 100 metriä. 1.75. Oikea näyttää 200 metriä väliajan. 19.24. Ja sitten taulu tyhjenevät ja vasemman puolelle niin näyttää sitten loppua ja näin Viivi Puskala pyörittää ja loppuaika 41.38. Eli Vilhelminalla oli 40.84. Ja näin Iina Väyrynen, kolmittelta raporttien keltopihriäpunaisessa ajoasussa. Vauhtia tulee, vauhtia on 200 metriä 19 ja vauhtia 19.06. Ja nyt sitten katsotaan, että pyörikö sieltä koko 500 metriä. Meidän hukuri valmistautuu hänen jälkeensä Emma Lahti Almi Alanko. Ja näin Niina tulee maaliin tuonne pohjoiskaarteeseen. Ja aika 40.65. Eli Iina Väyrynen meni kattoon. Se kattoo kello. Ja näin meidän hukuri Onnaksen pyöräpojista onnistunut lähtö. Ja tämän jälkeen saa sitten vielä vuodessa naisen kustantosarjassa Emma Lahti, Kävelijän Tarmo ja Anni Alanko, Sippu Varjanna. Ja näin meidän tulella, meidän väliaika tässä 200 metrin kohdalla on 20.23. Ja näin meidän hukut tulee maaliin ja kello pysähtyy aikaan 42.23. Ja neljän ajan jälkeen ne on nyt neljäntenä. Ja näin lähtö tapahtui hyväksyttävästi. Ja Emma Lahti on nyt radalla. Ja jälleen tämän vasemman puolimmainen pysähtyy näyttämään 100 metrin väliaikaa 2091. Sitten tämä oikean puolemmainen taulu pysähtyy 200 metrin kohdalle 2098. Ja sitten mennään tuonne loppuaikaan, joka tulee tuohon vasempaan tauluun. Näyttää tulevan myöskin oikean tauluun. Ja näin Emma Lahti tulee maaliin hetken kuluttua 44.64. Emma Lahti on tällä hetkellä neljäntenä. Ja näin. Näin 16 sarjan viimeinen kilpailija Anni Alanko starttasi. Hän edustaa Sippo Varjonnaa tästä Helsingin koilliskulmalta. Ja
Hänen jälkeen se käynnistyy sitten naiset 18 sarja. Petra Norvi ensimmäinen, Cecilia Antila toinen, Pilhelmina Suvisarja ja kolmantena, Vilkuskalo neljäntenä, Iino Väyrynen ja Neija Puikuri viidentenä ja kuudentena. Eli tässä on nyt neljä 16 sarjalaista sitten kilpailemassa. Mutta nyt Anni tulee maaliin, 41-58. Ja tulokset näyttäisi siltä, että tämän päivän voittaja on Iino Väyrynen.